Meillä on seuraavaksi vuorossa neurologisia tauteja sairastavien rokottamisen asiat. Selvittelyvaiheessa oleva neurologinen tila tai sairaus, niin lääkärin on harkittava rokotuksen siirtämistä, jos tämmöinen etenevä oireisto on, selvittely on kesken. Täällä pyritään oikeastaan välttämään lähinnä sitä, että tulisi myöhemmin sitten joku ajatus siitä, että rokotuksella olisi oireita pahentava vaikutus. Eli mieluummin jatketaan niitä rokotuksia sen jälkeen, kun diagnoosi on selville ja oireisto on vakiintunut. Sitten meillä on näitä neurologista tauteja sairastavista. Tiedetään, että nämä infektiot voi vaikeuttaa niitä neurologisia tauteja, sitä elämää, ne voi aiheuttaa taudin pahenemisvaiheita. Ja tästä on oikeastaan sitten tavallaan tullut tämmöinen ajatus, että rokotustenkin on pelätty vaikuttavan eräiden tautien, kuten vaikka MS-taudin pahenemiseen. Mutta se tutkimustieto ei kyllä tue näitä pelkoja. Et suojaamalla infektiolta rokote pikemminkin pienentää taudin pahenemisen riskiä, että eikä tämmöinen mikään vakaa neurologinen tauti, esimerkiksi epilepsia, niin ei estä rokottamista. MS-tautia sairastavien rokottamisesta lyhyesti. Tutkimuksissa on todettu, että ei-elävät rokotteet tai MPR-rokotteet eivät johda tämän taudin puhkeamiseen, eivätkä sen pahenemiseen. Mutta kyllä totta kai MS-taudin aktiivisuusvaiheessa niin pyritään välttämään sitä rokottamista, mikäli jo vaan on mahdollista, koska sillä niin tavallaan pyritään estämään semmoinen immuunijärjestelmän lisäaktivoituminen. Ja sitten tietysti tämmöinen ihan nyrkkisääntö, että immunivastetta heikentävän hoidon aikana niin ei mielellään anneta näitä eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, mutta muita rokotteita voidaan yleensä antaa ihan turvallisesti. Tietysti silloin täytyy muistaa, että niiden teho voi heikentyä. No Guillain-Barrén oireyhtymän sairastavan rokottamisesta. Meillä on viime vuosina tämmöisiä laajoja epidemiologisia tutkimuksia tehty ja on todettu, että influenssan kaltaisen taudinkuvan jälkeen riski sairastua Guillain-Barréseen on ollut merkittävä. Ja sitten taas puolestaan niin kausi-influenssarokotuksia, esimerkiksi vaikka nyt jos ajatellaan tätä influenssa, niin sitten taas puolestaan vastasuuntaisesti niin tavanomaisiin kausi-influenssarokotuksiin ei ole sen sijaan liittynyt merkittävää sairastumisriskiä. Eli että suojaamalla influenssalta rokote ennemminkin vähentää riskiä saada se Guillain-Barré. No sitten muutamia tämmöisiä muitakin asioita vielä Guillain-Barrén oireyhtymää sairastavan rokottamisesta. Näissä laajoissa väestötutkimuksissa ei myöskään voitu osoittaa näillä seuraavilla rokotteilla vaan mitään yhteyttä Guillain-Barrén laukeamiseen, mitkä tähän on lueteltu. Ja sitten jos on tämmöinen aikaisemmin Guillain-Barrén sairastaneen rokottamisesta kyse, niin tätä tutkimustietoa edelleen aika rajallisesti, mutta totta kai on havaittu, että Yhdysvalloissa esimerkiksi on päädytty suosittelemaan sitä, että influenssarokotuksen jälkeen, jos on tullut 6 viikon sisällä siitä Guillain-Barrén oireita, niin heille ei niin kuin tällaisille henkilöille ei enää automaattisesti annettaisi influenssarokotuksia. Mutta sitä rokotetta tulee silti kuitenkin harkita, jos potilaalla on erittäin merkittävä riski saada vakava influenssa. Ja jälleen kerran tässä on se kolikon kääntöpuoli, että siihen influenssaan, varsinaiseen oikeaan influenssaan liittyy niin paljon merkittävämpi riski sitten saada Guillain-Barrén tai mahdollisesti sen tyyppisiä oireita. Sitten meillä on myasteenia graavista sairastavien rokottamisesta. No näitäkin potilaita on ajoittain kehotettu välttämään rokotteita. Siitä on ollut tämmöistä epäilyä, että jos nämä mahdollisesti edistäisi taudin kulkua, mutta näyttöä tästäkään ei kuitenkaan ole. Esimerkiksi sairaalahoito on johtanutta myasteenian pahenemista on esiintynyt välittömästi influenssarokotusten jälkeen vähemmän kuin muina aikoina. Eli kannattaa muistaa, että neurologisia sairauksia sairastaville influenssarokote on maksuton, samoin kuin heidän lähipiirilleen. Ja tulossa on meillä tänne hyödyt-haitat-osioon jonkun verran päivityksiä ja sitten päivityksiä eri ryhmien rokottaminen osioon, että kannattaa niitä sieltä vähän sitten seurailla, mitä sinne tulee.